Hyvää iltaa! Tänään on 6. päivä joulukuuta 2018. Paikka on La Rochelle. Ollaan Ranskan länsirannikolla. Ajattelin pitää tänään pienen itsenäisyyspäivän katsauksen. Pidän katsauksen poikkeuksellisesti vain suomeksi. Näette tekstityksen ruotsiksi tässä. Ja syy tälle katsaukselle on se, jotta olen nyt asunut vuoden päivät ulkomailla. Se on tietyllä tavalla muuttanut mun näkemystä siitä, miksi Suomi on ollut vahva 101 vuotta ja miksi Suomi tulee olemaan vahva myös jatkossa. Näin ollen mä voisin sanoa, että tämä on pieni Suomi-pitsaus tällä kertaa. Tervetuloa! Muutamat ranskalaiset on mulle tässä sanonut, jotta te suomalaiset vaan aina hyväksytte kaikki muutokset, mitä ylhäältä tuloo, ja lähdette sitten nöyränä tekemään. No mun mielestä se ei ole ihan näin yksinkertaista. Suomalaiset käy enemmänkin avointa keskustelua ennen päätöstä, tappelu reilusti näin sanoisin, ja sen jälkeen kun päätös on sitten tullut, niin sitten lähdetään yhteen suuntaan. Tämä on selvä vahvuus suomalaisessa toimintatavassa. Toinen, mikä mulla tulee heti mieleen, on se, että suomalaiset on valmiita muuttumaan. Halutaan olla siellä kärjessä koko ajan. Halutaan olla muutoksen mukana, eikä tapella vaan ainoastaan vastahan sitä. Halutaan tehdä muutosta. Kolmas selvä pointti on se, jotta halutaan olla ylpeitä siitä, mitä nyt saadaan aikaan. Ei ainoastaan katsella peräpeiliin, mitä joskus on saatu aikaan. Esi-isät ja niin edelleen. Se on selvä homma, että ollaan joustavia vastuunkantajia ja halutaan laittaa se kuokka suohon edelleen tänäkin päivänä. Se kuokka suohon tarkoittaa sitä, että suomalaiset on mun mielestä aika hyviä näkemään sen lopputuloksen. Ei niinkään jää välttämättä odottelemaan sitä, että mitä käsketään tänään tehdä ja mitä käsketään huomenna tehdä. Mutta kun on kyky nähdä se lopputulos, niin ollaan aika joustavia ja jopa kekseliäitä sanoisin, niin menemään sitä lopputulosta kohden. Tämä on myös erittäin hyvä piirre. Näin ollen mä haluaisin tiivistää tämän mun viestini seuraavaksi. Hyvää on tullut tähänkin asti näillä menetelmillä, ei muuta kuin jatketaan vaan kansana samaan suuntaan ja hyvä tästä tullut. Kiitos. Okei. No niin, kaikki ei silti aina onnistu ihan kympillä. Ohjaaja mulle ilmoitti, että meidän tekstitykset ruotsinkieleksi on nyt sitten jäänyt pois lähetyksestä. Toivotahan, että ensi vuonna menee paremmin, saa ruotsinkielikin tähän mukaan. Kiitos.